Dag Moron, Alli Huuppa. Sitä on lähdetty tuota syöttämään taas. Tänihän mä sanoinkin tuossa edellisellä videolla, että tulee ajettua pyhän aika, kun se on se Puolan reissulla, niin piti kahtaa, että onko mulla virtaa koko kamerassa. Nyt on uusi komea silta tässä Karlsborgissa, ei tarvitse enää tuosta. Tää tässä oli aikaisemmin tuo. Tässä oli ympyrä näin. Tästä noustiin. Lasetettiin tuon. Uusi hieno mahtava silta. Sumuahan sitä on tuota tähän aikaan aamusta, kun jumalattomasti. 3:30 oli hallilla tossa. Että viittä vaille viis on kello. Jatta tähän bensa-asemalle tuo vinssi. Vinssi. Leni maato huuttaa tosta ylikuormia on ajettu. Yrittää pysyä siinä. Katohan kun terävä kivi tuossa. Yrittää pysyä näissä yhdistelmäpainossa, mitkä on tuolla rekistereissä. Ainahan se mukavampi, että saa se tonni olla vaikka ylin. Ois ainakin varmasti täyvet paino. Ohjeet on ohjeet. No. Enkä minä aakas sun mukaan vetoon kiittää. Olinko minä nui huolimatta? Häh? No en aakas. Pääkoppa on. No, eikö se sen vertaa heilahtanut? Olen mikään se kiinni. Pääkoppa sekaan, että kun lauantaina ollaan töissä. Tämä vaikka sii. Tämä vaikka sii. Siitähän se löytyy. No. Mikä tälle on tuota? Miten tämä on tuota hävittänyt tämän parituksen? Miten on mahdollista? Ei sen kyllä pitäisi olla mahdollista. Kyllä siellä on tuota.
Mikähän tälle on tullut? Ei. Ei kun restartti jamansa. Pitääkö se mukanaan naitattaa sillä kaapelilla? Pitkäänhän tämä on pelannutkin. Vuojen. No silloin kun tämä laitettiin. Joo. No voihan perikö. Mulla oli se kaapeli täällä. Täällä tää. No, miten se tuu? Litiisti nyt tuu. Älä vaan kuule painelle, kun siltä nyt hyökkää kimppu. Sehän oli täällä mulla maalipurkkia. Maalipurkkia ja kosani alla täällä se kaapeli. Kuuluu joku lenkkiauvaakin oleva. Katsotaan mä muistan, kun minä... Mahtaa mulla tuolla autossa olla se ohje tähän. Miten se tuota... Laitettiin, se piti olla tuo pois päältä. Täältä tästä boksista tuo. Vasemman puolin maininta. No. Kui se on pitkä tuo jenga. Ypsel. Onko tämä sitten, että se... Miten ne? Totta kai ne on sekaisin. Se on niinku hitsikonne ja rälläkän, kun vejät johot luotisuoraksi hallin lattialle. Hiot puat rälläkän lattialle, käytät hitsikolovin kädessä, otat rälläkän ja taas otat hitsikolovin kätteen. Ja... Niin on niin sekaisin ne johot, että... Ei ikinä. Se on tuo haitta tossa. Se ei saahan minä tämän nosturin perästä pois, mutta se menee vaan tuota hyppäämiseksi tuon. Ei muista, sehän piti ottaa. Jotta on nappeja painaa. Pannaanpa tämän alakutilla. Ei vieläkään oo tullut se. Se pohja tähän. Noin. Katsotaan mä tuo. Täällä on. Eikö se tosta pistokkeesta ottu? Pistokkeesta okkiin. On kaikki niinku pitääkin. Hakkelema nyt. Sitten se piti painaa niitä... Missähän ne oli ne yhdet napit? Näin. No nyt sinä pallaa taas radion kuvaa tossa. Radion kuvaa tossa. Taulussa, vaan miksi se ei ole pelittely? Häh?
On, ja taas pallaa radiotus. No vitu remmisi. Noniin. Nyt se peli. Joo, noin se, joo, nyt se on. Joo, se tuota... Totta, siinä on. Siitähän on vuosi, milloin minä olen naitattanut. Se on, se oli viime syksyä jotta, kun minä sen kanssa värkkäsin silloin. Eikö tuon pohjaa, tuo kannehan minä vaihan tuo, missä vilikkuu tuo. Tuo. Oranssivalo, kun se oli silloin entiseltä omistajalta, niin vääntynyt sieltä se yksi tinki. Vääntynyt se tinki, niin se piti vaihtaa se kansi siihen. Siihen. Pellaako se vielä? Pellaahan se. Miksipä se ei pellaa, kun sen kerran yhdistää. Pyöritellään mä tuon lukko kiinni. Nyt se alkaa se nitinä ja kitinä ja valitus, että tuommoisia ne on ne sähkökone. Ei oo tuota mitään merkitystä tuota. Pellaako tämä vai eikö tämä pellaa? Tällä vaan vältetään tämä. Tyhjä hyppääminen. Oho. No mä puomin nokka tonne sorkun päälle. Semmonen. Eihän tässä silloin. Ennen kuin minä tällä aloin ajamaan, niin eihän tämä edes toiminut koko kaakosäi. Nää monta kuukautta ajavat tällä. Olihan ne perkeleen ne jalantapit varmasti koko sitten. Ei ihan kokonaan kerkeä tuota ovetta ulos. Tuo se on niinkin semmonen homma, että tuota. En ilkiä soittaa, että nosturi kaatu, kun en pannut jalakoja lukkoon. Jos jonkun muun takia kaatuu, niin saapi kaatua minun puolesta. Se on oma mokaa, jos tuota. 100% omaa makaa, jos se kaatuu sen takia, että ei tuota oo koivet lukossa. Pikku se meni linkkuun, sattuu. Keskelle sattuu. Liuletkut on. Kävi se tässä viime viikolla perkelikan komiasti taas. Kyllä semmonen säkää taas, kun minä tämä naarasletku tästä, niin se liiti, niin pyörää tältä aisan alta. No minähän täältä vaan tämän panin makkaamaan tähän, mihin minä tuun johonit tähän. Käällä pyöräätin tuolta näin. Ja toisella käällä otin. Eiköhän kolme pisaraa lentänyt öljyä tuolta. Yksi silmää, toinen suuhun ja kolmas tuohon poskelle. Poskelle tuota sieraimen viereen. Mä ajattelin, että se olisi ollut napaakymppi, jos tuota
Se on se kolmas pisara vielä nennäämme. Tuleeko tää kenttä? Tämä kahtoo nyt taas paljon, mitä nämä painaa nämä vehkeet. Tuo 43,6 on tuo. Ja minä olen viime viikolla sen kahtoon 3 kertaa ja se oli 42 ja 100 silloin tuo kärry. Rekisteröit. Hyvin ne paistaa silmiin nuo valot. Ei oo tuohon vanhalle vaakalle, niin pystyy kahtamaan tuota. Tuon tuo auto ja kärryn paino erikseen. Minä en tiedä, miksi ne tuohon uuteen vaakaan laittanut, että ne pelaa nuo. Siinä on monta eri elementtiä tuossa uudessakin vaakassa. Mutta minä en tiedä, miksi ne ei ole laittanut niitä. Eikö onko se saatana yksi lätkä? Eikö on siinä useampi? Yksi. Kaksi. Se on 3-osainen tuo vaaka. En tiedä, miksi ne ei ole laittanut, että pystyy erikseen kahtamaan paikkaa. Noin. Se oli 169 kilometriä tässä piti olla tässä vihkossa. Siellä on tuolla kopissa on testipunnussa, pitää tuota. Onkohan se kesäaikaan niin kerran vaan kahdesti kun ne tekee viikossa ja talvella ne vissiin tai joka päivä tehdä se taaraustuu. Ai perkele, se jää kahtamatta se kikkelis kokkelis paino. Joo, 4208 on. 42080 killaa on. Kärve. Ja 26880 on tuo auto. Eli kyllä se vaan pitää se 43,5 tonnia. Kutiisa. Nosturia ei oo. Siitä seuraava. Massapuuta on. Nääpä käännä vähäksi aikaa ylöspäin tuonne. Nää on nämä tietoloiset. Sinnehän se lähti. Sinne se lähti kuormun muolimaan. Katohan tuli ulos vaakkaus. On kyllä mukaan niin monta kuormaa tänne laseitettu, että se tuli. Ottaa taas. Niin onhan sillä viime viikolla monta reissua käyty tänne. Se on. Taittaa tuota 10 reisson välleenhän se muistaakseni kyselee. Kyselee sen paha. auto. Ja nytkö
norsu hyppäsi istumaan tänne, niin 27 tonnia näyttää nyt kokonaispaino, niin silloinhan se on ihan oikein. Elikkä auton vaakat näyttää niinkö pitää. Auton vaakat näyttää niinkö pitääkin. Turratetaanpa vähän kusipaakkaa. Semmonenhan se on, vaan nyt se pitää tuota katkaista tämä nauhoitus mulle. Ja meen tuohon tehtaalle, niin pitääpä tuossa palata astiastolle taas.